HUS ja Nortal tekevät yhteistyötä Power Platform-ekosysteemin kanssa. Tänään keskustelemme siitä, miten HUS hyödyntää low-code-kehitystä arjessaan. Studiossa ovat mukana HUSin tuotepäällikkö Mikke Bergström ja Nortalin asiakkuusvastaava Panu Puurtinen. Sukellamme siihen, miten yritykset voivat hyödyntää low-code-kehitystä ja kansalaiskehittäjiä tehostamaan omaa toimintaansa sekä siihen, miten tämä muokkaa IT-toimittajan roolia nyt ja tulevaisuudessa. Tervetuloa Nortalin ensimmäiseen videopodcastiin. Minä olen Veli-Sinda, mä toimin hostina tässä ja meillä on tänään vieraana Panu Puurtinen Nortalilta ja Mikke Bergström HUSilta. Jos te esittäydytte itse. Panu, ole hyvä. Jes, eli Puurtisen Panu Nortalilta. Tosiaan on meillä asiakasvastaavana ja mun tehtävänä on meille huolehtia siitä, että meillä on asiakas tyytyväinen ja meidän työntekijät ovat tyytyväisiä. Ja Mikke. Jes, ja Mikke Bergström tuntulta HUSin tietohallinnosta, toimin siellä tällä hetkellä Power Platform ja Copilotin tuotepäällikkönä. Eli mulle kuuluu näiden teknologioiden alustavastuu, strategian suunnittelu, parhaiden käytäntöjen edistäminen, ihmisten kouluttaminen ja tämmöinen Power Platformin Center of Excellence ylläpitäminen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Mikä on Power Platform ja miksi on niin suosittu? Power Platform on low-code-alusta, Microsoftin low-code-alusta ja se on suosittu, koska se nopeuttaa sitä ohjelmointikehitystä ja toisaalta se myös tuo sitä asiakasta lähemmäs meitä niin kuin IT-toimittajia. Eli jos ajatellaan kansalaiskehittäjän näkökulmasta, niin se mahdollistaa nykyään kansalaiskehityksen, jolloin itse se asiakas voi myös tehdä niitä toteutuksia. Se on ehkä lyhykäisyydessään se, miksi se on niin suosittu nykyään. Mitä tarkoittaa low-code ja miten se eroaa perinteisestä ohjelmistokehityksestä? Mikke? No nimensä mukaisesti niin tämmöisissä low-code, no-code työkaluissa niin käytetään matalan koodin ratkaisuja, kun me tehdään ohjelmistokehitystä. Erityisesti Power Platformissa se tarkoittaa pitkälti, että meillä on tämmöisiä drag and drop liittymiä, eli me voidaan rakentaa pienautomaatioita Power Automatella ihan vaan vetämällä tämmöisiä triggereitä ja actioneita. Me voidaan rakentaa Power Appsilla sovelluksia hyvin ketterästi kanssa vetämällä ihan tämmöisiä niin kuin palikoita. Me voidaan itse täysin päättää näiden painikkeiden paikka ja sitten siellä taustalla on kuitenkin tälleen vähän sitä koodia, mitä pitää tällä Power FX-kielellä sinne kirjoittaa. Eli low code ei korvaa tämmöistä perinteiseen ohjelmointiin perustuvaa ohjelmistokehitystä, mutta mun mielestä se täydentää sitä loistavasti. Joo, tuohon voisi ehkä lisää sen, että se niin kuin periaatteessa joissain tilanteissa kuitenkin korvaa sen. Siis se, että jos on niin kuin yksinkertaisempia tarpeita, niin silloin nimenomaan voidaan sitä korvata, mutta se ei tule koskaan niin kuin kokonaan korvaamaan sitä perinteistä kehitystä. Eli jos meillä on niin kuin sanotaan hyvin kompleksisia ratkaisuja tai tarvitaan jotain, niin kuin, halutaan täysin niitä pystyä niin kuin vaikuttaa siihen, että millainen se lopputulema on. Niin silloin se low-code ei todennäköisesti tai välttämättä ole se paras ratkaisu siihen. Et silläkin pystyy kyllä siis hyvin komplekseja ratkaisuja tekemään. Mutta silloin se on tietysti niin kuin IT-toimittajat tai ohjelmoijat, jotka siihen tarvitaan, jotta ne pystyy sitä niin kuin vähän pidemmälle tehdä kuin se, mitä vaan esimerkiksi, no ei vaan, mutta niin kuin mitä kansalaiskehittäjä esimerkiksi niin kuin drag and drop tyylisesti pystyy tekemään. Tuossa jos tulikin se niin kuin iso ero, että se räätälöitävyys on yhä siinä perinteisen ohjelmistokehityksen kaiken ydin, mutta se, että me pystytään ketterästi valmistamaan hyvin nopeasti, kustannustehokkaasti uusia sovelluksia low-codella, niin se erottaa sen tästä. Et siinä, missä justiinsa perinteisessä ohjelmistokehityksessä siinä keskiössä on se ohjelmistokoodari, niin nyt meillä voi olla itse asiassa käyttäjä, joka pystyy itse vaikuttamaan siihen, miltä se lopputulema näyttää. Me voidaan tehdä itse päivityksiä sovelluksiin siellä taustalla, tarvitsee niin kuin sitten koskea siihen koodiin siellä taustalla. Just näin. Ja se toisaalta sitten, kun se käyttäjäkin on se, joka pystyy tekemään niitä muutoksia, niin silloin tietysti se niin kun sen ohjelmoijan ja käyttäjän niin kun etäisyys pienenee. Eli se on helpommin niin kun samoin linjoilla ja ymmärtää ne, että mitkä on ne niin kun tuotteen rajat
Eli sitten kun mietitään sitä ihan määrittelyvaihetta, niin silloin ne käyttäjäkin on jo niin kuin tuttu sen tuotteen kanssa ja pystyy niin kuin sen näkökulmasta miettimään, että mitä voisi toteuttaa ja mitkä on niin kuin ne rajat. Gartner ennustaa, että 70% sovelluskehityksestä tulee olemaan low-codea. Mitä tämä tarkoittaa yrityksille? Se onkin hyvä kysymys. Ehkä sitten Gartnerin ennusteesta niin, ohjelmistokehityksestä ehkä 70% low-code. Kaikki ei välttämättä ole Power Platform-alustalla, mutta se kuitenkin mun mielestä näyttää sen tämmöisen fundamentaalisen murroksen siinä, että miten me kehitetään ohjelmia. Eli me ollaan niin huomattu, että me voidaan hyvin ketterästi, kustannustehokkaasti, käyttäjälähtöisesti kehittää näillä low-code-työkaluilla semmoisia sovelluksia, automaatioita, mistä loppukäyttäjät on oikeasti todella tyytyväisiä. Niin tämä on iso murros siinä ohjelmistokehityksessä, eli se osaaminen muuttuu taustalla. Meillä pitää löytyä ihan täysin uusia osaajia näihin low-code-alustoihin, plus että se lähtee myös nyt sieltä citizen developmentista tai kansalaiskehityksestä, mistä me kerrotaan varmasti myöhemmin lisää. Eli me pystytään jo mahdollistaa sitä, että meidän työntekijät tekee jo tämmöistä kehitystä itsenäisesti ilman, että meidän tarvitsee välttämättä ostaa sitä ulkoisilta ostajilta. Eli tässä voisi sanoa, että on semmoinen niin kuin IT-demokratisointi käynnissä. Että se ei olekaan enää semmoinen mörkö, että jotkut vaan tuolla koodaa sovelluksia, ohjelmia, ne ei välttämättä ole käyttäjälähtöisiä, niistä ei välttämättä pidetä ja meidän käyttäjät ei välttämättä näe sitä ennen kuin ne käyttää sitä ohjelmaa. Vaan nyt yhtäkkiä ne voi olla mukana siitä ihan alusta alkaen siinä kehityksessä ja jopa itse asiassa kehittää niitä itse siellä. Panu, onko sulla lisättävää tuohon? No ehkä se, että jos miettii sitä 70%, niin ehkä se on hyvä selkeyttää. Taitaa tietysti mun mielipide, mutta se todennäköisesti ei tulla menee siihen, että 70% niin kuin, nykyisestä ohjelmistokehityksestä, eli jos mietitään niin kuin ohjelmoijia ihan, jotka on IT-taloissa, niin heidän työstä 70% ei tule olemaan low-code-kehitystä, vaan se on just niin kuin Mikke sanoi, että se kansalaiskehittäjä, citizen development, niin se tulee yleistymään. Että totta kai siis myös siinä niin kuin ohjelmointipuolella, mitä nytkin tehdään, niin se tulee myös siirtymään enemmän ja enemmän sinne low-code-puolelle, mutta kun siellä kansalaiskehittäjiä tulee, niin tietysti sitä massaa tulee tosi paljon enemmän ja sitä kautta niitä niin kuin sovelluksia tulee enemmän, jolloin päästään tuohon. Kyllä, ehdottomasti. No, mennään sitten tarkemmin HUSiin. Mitä konkreettisia ratkaisuja HUSissa on toteutettu ja miten ne on vaikuttanut työntekoon siellä? Joo, ehkä hieman taustaa HUSista, että miten meillä Power Platformia hyödynnetään. Itse alustahan meillä on ollut pitkään käytössä niin kuin monilla muillakin organisaatioilla ja meillä on Dynamicsia käytetty pitkään, mikä periaatteessa vieläkin portfolion mukaan kuuluu siihen Power Platformiin, vaikka se onkin aika oma kokonaisuus, mutta miten me ehkä erotaan monesta muusta organisaatiosta on se, että meillä ei ole mitään omaa low-code-kehitystiimiä. Eli miten meillä tulee näitä sovelluksia, se tulee kumppaneiden kautta ulkoisina tämmöisenä toimittajana, hankintoina, tai sitten meillä on näitä sisäisiä, me puhutaan työntekijäkehityksestä, mä saatan puhua tosiaan kahta termiä, että on kansalaiskehitys ja työntekijäkehitys, tarkoitan samaa asiaa. Me palvellaan kansalaisia, meidän kansalaiset ei kehitä tietenkään meille softia, vaan on meidän työntekijät sitten Powerplatassa. Niin meillä on se toimittajavetoinen kehitys ja sitten meillä on se työntekijävetoinen kehitys, josta meillä näitä sovelluksia tulee. Meillä ei ole tosiaan sitä omaa low-code-kehitystiimiä, joka pystyisi silleen panostamaan tämmöiseen sisäiseen kehitykseen. Eli se, miten se näkyy, jos tulee vaikka uusi tietojärjestelmähankinta pöydälle, tulee jostain yksiköstä tarvitaan joku vaikka uusi rekisteri, tai toivotaan vaikka uutta jonkinnäköistä järjestelmää, että voidaan seurata vaikka leikkaussalien koordinointia, niin sitten me yleensä mietitään, että mikä on se alusta, millä tämä rakennetaan. Ja täällähän yleensä aina kuuluu kunnallisella, että tehdään markkinakartoitus olemassa olevista ratkaisuista. Jos ei vaikka tämmöistä ole, niin sitten voidaan miettiä, että voitaisiinko tämä rakentaa esimerkiksi Power Platform-työkaluilla, niin kuin ollaan tehty. Ja tälleen se meillä näkyy, että meillä pikkuhiljaa modernisoituu meidän sovellusportfoliota, myös Power Platformia. Meillä on siellä hienojakin sovelluksia, esimerkkejä, mistä voin kertoa myöhemmin lisää. Mutta sitten siellä taustalla on tämä työntekijäkehitys. Eli meillä on
yli 1100 automaatiota HUSissa, tämmöistä Power Automate-pilvityön kulkua. Meillä on yli 1100 vai 1200 Power Apps-sovellusta, joista itse 70% on meidän työntekijöiden kehittämiä. Ja tässä kannattaa toki muistaa, että iso osa niistä on kaikkia testisovelluksia sun muita ja kokeiluja, mutta se tarkoittaa sitä, että siellä on jo semmoista drivea, että me halutaan oikeasti käyttää näitä työkaluja ja tehostaa ehkä sitä omaa työtä tämmöisellä low-code-alustalla. Miten sä näet teillä, että mikä teillä on ollut se avain siihen, että te olette saanut niin kuin porukan innostumaan siitä kehittämisestä? No, tästä ei voi ottaa mitään kunniaa, siis pitkälti ihmiset on löytänyt sinne itse. Eli me alettiin vasta ehkä tähän työntekijäkehitykseen keskittymään vasta viimeisen parin vuoden aikana. Se olikin aika hieno nähdä, että tännehän on oikeasti rakennettu jo aika paljon kaikenlaista. Ja sitten on otettu sitä alustaa enemmän hallintaan, varmistettu, että kaikki on turvallista totta kai kehittää. Nyt me ollaan sitten vielä enemmän viety tämmöistä Power Platform Community-toimintaa eteenpäin, että tarjotaan niitä tukikanavia, tarjotaan koulutusta käyttäjille ja semmoisen niin kuin yhteisen foorumin, missä ihmiset voisivat parhailla keskenään. Tämä on työ, mikä on, erityisesti tämä community-työ on alkanut tuossa viime vuonna, sitä tarkoitus on edistää tässä seuraavina vuosina ihan merkittävästikin. Jos miettii tälleen itse toimittajan näkökulmasta, niin miten te teette sen niin kuin rajavedon siinä, että mitkä toteutukset on sellaisia, mitä kansalainen tai työntekijä voi itse tehdä, missä kohtaa pitää niin kuin sitten mahdollisesti konsultoida jotain niin kuin IT-taloa tai sitten päätetään suoraan, että nyt tämä onkin sellainen ratkaisu, että tämä pitää lähteä niin kuin alusta lähtien tekemään niin kuin toimittajan tai ohjelmoijan kanssa? Joo, se onkin hyvä kysymys ja tämä aiheuttaa aika paljon huolta, että monissakin organisaatioissa, että annetaan työntekijöiden kehittää näitä tämmöisiä automaatioita ratkaisuja itse. Meillä on tiettyjä ohjelmallisia keinoja hallita tätä, eli ihan niin kuin Power Platform Admin Centerissä me pystytään määrätä tämmöisiä DLP-politiikkoja, eli me pystytään niillä kontrolloida, että millaisia automaatioita ja sovelluksia ihmiset pystyy rakentamaan. Meillä on tämmöisiä ihan tiettyjä NS-kovakoodattuja reunaehtoja siellä, että he eivät voi vaikka käyttää tämmöisiä maksullisia yhdistimiä, mitä Power Platformissa on, eivätkä he voi tehdä mitään liian niin kuin vaarallisia sovelluksia, automaatioita siellä, mutta sitten iso osa on totta kai sitä viestintää. Ja meillä on tämmöinen Power Platform-tietokeskus rakennettu HUSi, mikä tarjoaa sitä opastusta käyttäjille. Ja sitten meillä on tämmöinen Power Platform-viitekehys, mikä ohjaa sitä toimintaa tämmöisessä vastuunjakomallissa. Eli se olisi todellakin hienoa, että tämmöisiä pienautomaatioita, pienratkaisuja, kuvitellaan nyt siis silleen, että automatisoidaan jotain sähköpostien lähettämistä tai herätteiden saamista, niin että ihmiset tekisivät näitä, vaikka Power Automate-työkalulla itse. Totta kai se olisi ihan mahtavaa, se tehostaa sitä päivittäistä työtä. Ja tällöin se vastuu niistä ratkaisuista on aina sillä käyttäjällä itsellään tietysti. Ja se on se meidän pyramidin alintaso. Ja sitten se menee aina siinä vähän ylöspäin, jossa se vastuu siirtyy pikkuhiljaa kohti tietohallintoa ja semmoista perinteistä toimittajan tukea. Mutta yksi asia, mikä me ollaan aina viestitty tuolla ykkösenä on se, että se työntekijäkehitys ei saa olla koskaan liiketoimintakriittistä. Eli meillä on siellä tiettyjä apukysymyksiä, meillä on semmoinen ratkaisun kriittisyyden arviointimatriisi, jossa ihmiset voi miettiä, että onko ne heidän automaatiot ja sovellukset ehkä niin kuin liian kriittisiä liiketoiminnan kannalta. Ja jos on, niin sitten tämmöisiä ei tietenkään saa mitään tämmöistä rakentaa, mitä voisi vaikuttaa negatiivisesti vaikka päivittäiseen toimintaan, jos Power Platform olisi alhaalla tai se ratkaisu olisi alhaalla jollain tavalla. Sä käytit tämmöistä termiä kuin DLP-politiikka. Mitä toi tarkoittaa? Joo, eli tämä on tämmöinen Power Platformin rajauskeino, millä me voidaan määrittää ympäristökohtaisesti, että millaisia yhdistimiä siellä saa käyttää. Ja yhdistimet on tämmöisiä Power Platformin työkaluja, mitkä yhdistää sen ratkaisun ulkoisiin tietolähteisiin. Siellä on totta kai yhdistimenä kaikki tutut M365-sovellukset, Teams, SharePoint, Outlook, ja just tämmöistä on se, mitä meilläkin saa työntekijät siellä meidän oletusympäristössä käyttää, mihin kaikki huslaiset kuuluu. Mutta sitten on myös tämmöisiä maksullisia
yhdistimme vaikka ulkoisiin tietolähteisiin tai tähän Microsoftin omaan Power Platformin tietokantaan, Dataverseen, mitkä sitten tekee nopeasti siitä, no ensinnäkin se tekee sitä aina maksullista lisenssoitavaa, eli silloin tarvitaan laajemmat lisenssioikeudet käyttäjälle, mutta se myös tekee siitä yleensä aina vähän kriittisempää, että jos sä haluat tehdä tuommoisia kunnon tietokantaratkaisuja, tai sä haluat yhdistää sen vaikka johonkin ulkoisiin järjestelmiin kuin Oracleen, tämmöistä me ollaan estetty. Eli just tämmöisellä tavalla me voidaan ohjata sitä, että miten ihmiset voi sen rakentaa. Eli nämä päivittäiset tutut M365-tuottavuustyökalut, niin ne on siellä sallittujen listalla. Miten sä näet vielä tuossa, että sua kun kuuntelee, niin te olette vienyt aika pitkälle niin teillä ton prosessin ja ton niin työntekijä kautta kansalaiskehittäjän, niin näet sä, että niin kun, jos miettii jotain toista toimijaa, joka nyt vaikka kuuntelisi tätä ja hän miettii, että niin he haluaisi lähteä tälle trackille tai he on jo jossain pisteessä, niin että niin kun, mitkä olisi se tavallaan minimi, mistä sen niin kun asiakkaan pitää itse kantaa vastuu ja mikä voi sitten, jos heillä ei vaikka ole sitä kyvykkyyttä tai intressiä, niin missä se raja menee, että mitä sitten niin kun voi olla ulkoistaa vaikka toimittajalle tai... Joo, no totta kai mä aina kannustaisin, että löytyisi jotain resursseja sisäisesti oikeasti tutustua näihin asioihin. Power Platformkin on semmoinen, että jos ei niin kuin yrityksestä vielä käytä ja tiedä, niin se on siellä taustalla yleensä. Jos teillä on tenantti teidän organisaatiolla, niin siellä myös kuuluu yleensä Power Platform sinne taustalla, eli teillä saattaa hyvinkin olla se käytössä siellä teidän tietämättänne. Niin minimi on juurikin tutustua näihin tämmöisiin kovakoodattuihin ylläpitotyökalujen reunaehtoihin, millä te voitte tehdä siitä turvallista siitä kehittymisestä. Mutta sitten jos te haluatte viedä sitä pidemmälle ja teille ei välttämättä ole resursseja, niin sitten erityisesti kouluttamisessa kannattaa varmasti kääntyä ulkoiseen konsultointiin tai ylläpitopalveluissa. Jos teillä ei vaikka sitä omaa low-code-tiimiä, joka sitten tämmöisiä ratkaisuja ylläpitäisi, niin sehän voi olla totta kai suotavaa sitten ostaa sitä ulkoisena palveluna. Ja sitten tämmöisen Power Platform Community-toiminnan edistäminen kanssa, niin se vaatii paljon aikaa, resursseja organisaatioille käyttäjiltä, niin jos näitä ei ole, niin siinäkin voi totta kai aina kääntyä kumppanin puoleen. Aina kun ollaan uuden äärellä, niin siihen liittyy jotain ennakkoluuloja ehkä, niin onko tässä low-codeissa jotain sellaista, mitä kansalaiskehittäjien pitäisi pelätä? Jos on ihan validi huolenaihe ja se voi pitkälti pohjautua siihen, että pelätään vaikka, että sitä varjo-IT:tä syntyy. Tulee tämmöisiä ratkaisuja, mitkä on liiketoimintakriittisiä ja turvautuu liian paljon tämmöisiä niin kuin työntekijöiden kehittämiä, mitä me ei välttämättä siellä taustalla tiedetä. Mutta kun ne tiedonhallintatoimet on kunnossa, käyttäjiä tiedotetaan, teillä on resursseja ylläpidon tai kumppanin kautta panostaa tähän alustaan tai low-codeen, niin mun mielestä ei kannata missään nimessä pelätä, että siellä työntekijöissä piilee ihan uskomaton potentiaali tehostaa ja rakentaa niitä omia ratkaisuja. Ja mä ehkä tuohon vielä voisin sen lisää, että nyt jos siellä on niin kuin kuuntelemassa sellainen henkilö, joka haluaisi olla se kansalaiskehittäjä ja heille ei niin kuin vielä ole niin kuin heidän yrityksessä tätä viety niin paljon eteenpäin, niin kuin rohkeasti vaan ottaa sen siellä puheeksi ja lähtee ajamaan sitä asiaa eteenpäin. Jos mennään eteenpäin, tästä mainittiin tämä termi kansalaiskehitys. Puhutaan siitä ja vähän sen tulevaisuudesta. Panu, mitä tämä kansalaiskehitys oikeastaan tarkoittaa? No kansalaiskehitys tarkoittaa sitä, että se ei ole esimerkiksi Nortalin tyyliset yritykset, jotka on tekemään sitä kehitystä. Eli se on ne on, no miksei, voisi olla meidänkin, siis voihan se olla meillä, jos nyt vaikka meidän hosti Veli Sinda innostuu tekemään jotain power-appia tässä, niin sua voisi niin kuin nähdä tässä kohtaa niin kuin kansalaiskehittäjänä tai kuka tahansa. Eli siis pointti on se, että sun ei tarvitse osata sitä niin kuin ohjelmointia, vaan sä voit ilman sitäkin osaamista kehittää ohjelmistoja. Eli ne komponentit on tavallaan olemassa jo ja se on vaan niin kuin aktiivisuudesta kiinni, että käyttääkö niitä sitten. Kyllä, eli se madaltaa sitä kynnystä lähteä tekemään sovelluksia, se tekee siitä huomattavasti niin kuin helpompaa. Joo. Miten tämä kansalaiskehitys on organisoitu HUSissa? Joo, eli meillä on tämä Power Platform tietokeskus, mistä mainitsin, se toimii semmoisena landing pageina meidän
näille työntekijäkehittäjille. Siellä taustalla itse asiassa on myös rakennettu tämmöisiä tiettyjä automaatioita, eli me ylläpito esimerkiksi saadaan tämmöisen Power Automaten avulla, tietenkin hyödynnetään niitä itsekin, niin listaus vaikka uusista automaatioista tai sovelluksista, mikä on rakennettu organisaatioon. Ja siellä on esimerkiksi tämmöisiä herätteitä, mitä on rakennettu, että vaikka jos sovellus on jaettu yli 10 henkilölle, niin pitäisikö heidät silloin ohjata tänne tietokeskukseen vähän miettimään, että mihin tässä meidän viitekehyksessä rakentaminen menee. Ja sitten sieltä tietokeskuksesta niin pääsee tänne meidän Power Platform Communityin Teamsissa, missä sitten koitetaan yhä enemmissä väärin auttaa ihmisiä, kertoa heille siitä alustan uusista ominaisuuksista ja antaa semmoisen tukikanavan kysyä kysymyksiä ja sparrailla toisten henkilöiden kanssa. Jos tämä kansalaiskehitys kasvaa ja yleistyy, niin mihin Nortalin kaltaisia IT-taloja tarvitaan jatkossa? Hyvä kysymys. Välillä provokatiivisesti kysellään. Ja no, niin kuin tuossa aikaisemmin ollaan puhuttu, niin ei se tarve tule sieltä katoamaan. Ihan senkin takia, että käytiin tuossa äskenkin jo esimerkkejä siitä, että on niin kuin monimutkaisempia ratkaisuja. Ja sanotaan, että jos tarvitaan vaikka jotain integraatioita tai on niin kuin liiketoimintakriittisiä järjestelmiä, mihin Mikke viittasi tuossa aikaisemmin, niin sellaisissa niin tullaan varmasti nyt ja tulevaisuudessakin tarvitsemaan meidän kaltaisia toimijoita. Sitten on myös tietysti niin kuin ihan yleisesti ylläpitopalvelut, aika harvassa on varmasti firmat, jotka itse sitten pystyy myös sillä samalla kansalaiskehittäjäporukalla, niin sanotaan, että jos olet tehnyt jonkun järjestelmän, minkä oikeasti pitäisi niin kuin palvella isoa joukkoja ihmisiä, ja se on, sanotaan, että jos se nyt, vaikka se ei olisi täysin bisneskriittinen, mutta se on kuitenkin niin kuin kuitenkin heidän core-bisnekselle niin kuin tärkeä, niin se, että sä et saa ylläpitopalvelua kuitenkaan välttämättä näitä kansalaiskehittäjiltä, koska ei heitä voi siihen niin kuin todennäköisesti täysimääräisesti tai täysipäiväisesti sitoa, niin se on tietysti toinen. Tuossa on tämmöiset tuki- ja vastuuasiat kohtuu hyvin yksilöity, että jos se on tämmöisellä niin kuin perinteisellä IT-konsulttitalon mallilla rakennettu ratkaisu, niin se on ehkä niin kuin ymmärrettävämpi ainakin omasta mielestä. Että mitäs sitten tässä kansalaiskehitys kautta Power Platform-mallissa, onko siinä tuki ja miten nämä vastuut jakautuu siinä? Joo. Tässä mä ehkä haluan vielä palata sille vähän taaksepäin ja ehkä korostaa niitä ratkaisuja, mitä lähtökohtaisesti tuonne alustalle rakennetaan. Että ei tule kellään semmoinen fiilis, että sinne lähdetään heti niin kuin rakentaa jotain itse leikkausjärjestelmiä sun muita. Se ei ole se oletus, vaan puhutaan jotenkin semmoista pienautomaatioista. Lähdetään sähköposteja tai sä saat ilmoituksen, että joku Excel-rivi on vanhenemassa. Se on oikeasti se 90% niistä vaikka Power Automate käyttötapauksista. Mutta sitten on tämmöisiä niin kuin pieniä prosesseja, mitä vaikka Power Appsiin rakennetaan, joka on mun mielestä niin kuin se loistava esimerkki siinä. Yksi meidän käyttäjä rakensi tämmöisen Teamsissa pyörivän Power Appsin, jolla kerätään yksikön aloitteita. Ja aloitteet voi olla mitä tahansa, että halutaan vaikka tämmöinen kierrätysasema jonnekin taukohuoneeseen. Ja toihan on niin kuin loistava esimerkki siitä, että asia, mikä varmaan ennen kerättiin jollain palautelaatikolla fyysisellä tai ei välttämättä kerätty ollenkaan, niin hän rakensi tuommoisen Power Appsin, millä pystytään näitä keräämään, ei millään tavalla tietenkään liiketoimintakriittinen, mutta silleen pienellä tavalla tehostaa sitä toimintaa taustalla. Ja sitten se, että miten nämä vastuut määräytyn just tämmöisessä, totta kai tämä menee sinne meidän pyramidin ehkä alimmalle tasolle tai sitten tämmöiselle medium-ratkaisutasolle, että se on yksikkökohtainen. Se vastuu on silloin aina sillä rakenteella itsellään, eli jos siihen tulee siihen sovellukseen ongelmia, automaation ongelmia, niin he vastaa siitä. Niin kuin sanoin, niin jos näitä on monta sataa tämmöistä, mitä meillä on rakennettu, niin kun sä meet, vaikka on kyse low-codeista tai no-codeista, kun sä meet lukemaan sitä toisen henkilön luomaa vähän niin kuin koodia tai ratkaisua, niin se on tosi hankala sanoa siitä, että mitä tämä asia tekee. Niin sen takia se, kuka asiasta tietää, niin on yleensä lähtökohtaisesti se, joka sen myös korjaa. Sitten tässä meidän pyramidissa on tämmöinen L-tason ratkaisut, milloin jo puhutaan, että on vaikka yksiköiden välinen ratkaisu. Yhäkään tässä ei saa olla liiketoimintakriittistä, kun on itse rakennettu, mutta silloin me jo kehotetaan, että teidän kannattaisi jakaa tämä vastuu yksiköiden sisällä ainakin muutamalle henkilölle, jos joku on lomalla, joku on poissa, että se pysyy sitten pyörimässä, jos joku lähtee pois ja saadaan semmoiset pienet virheet korjattu, ettei tarvitse vaikka palata sitten siihen paperikirjanpitoon. Mutta
se, miksi tämä on mun mielestä on niin hieno juttu, tämä työntekijäkehityksen mahdollistaminen, missä tulee kuitenkin sitten vielä se perinteinen toimittajayhteistyö ja ohjelmistokehitys, että jos me voidaan liikkua näissä ratkaisuissa pikkuhiljaa sitä pyramidia ylöspäin, eli me voidaan koeponnistaa sovellus siellä kentällä. Ihmiset rakentaa sen, ne näkee jonkun tarpeen, ne luo siihen sen ratkaisun. Toisessa yksikössä on sille, että hei, tästä muuten hyötyy tuolla, tästä voi olla meilläkin, niin se etenee siinä ylöspäin, kunnes se vaikka tulee sitten sinne Excel-tasolle. Eli puhutaan jo tämmöisestä monien yksiköiden tai vastuualueiden laajaisista ratkaisuista, niin silloin totta kai me aloitetaan ne keskustelut siitä, että pitäisikö tämä ottaa tietohallinnon ylläpitoon ja sitä kautta myös toimittajien ylläpitoon. Ja silloin ne myös saatetaan rakentaa ne ratkaisut uudelleen, miettien ehkä tämmöisiä application lifecycle managementin niin kuin best practiceja. Eli se on todellakin se tarve on vielä sille perinteiselle ohjelmistokehitykselle ja kumppanuudelle, mutta mä näen ton kansalais- ja työntekijäkehityksen semmoisena ponnahduslautan näille ratkaisuille. Miten ne työntekijöitä kannustetaan sitten mukaan tähän kehitystyöhön? Se onkin aina hankala, miten viestitään näinkin isossa organisaatiossa kuin meillä, että 27 000 työntekijää. Niin tämä työ tosiaan alkoi vasta tuossa viime vuoden kesällä kunnolla ja tehdään tämmöisiä, pyritään tekemään täsmäiskuja yksiköihin, mennä kouluttamaan, kertomaan semmoisen Power Platform Crash Coursin, että tämä on alusta, tämmöisiä meillä on jo rakennettu ja täältä saat tukea ja täältä pääset liittymään vaikka tähän meidän Teamsiin ja kyselemään. Eli tämmöisestä pienestä niin kuin ihan jalkautuksesta se lähtee ihan niin kuin melkein missä tahansa teknologiassa. Mitä mahdollisuuksia sitten tämä tarjoaa ja mitä riskejä se tuo mukanaan? Eli justiinsa tämä ponnahduslautana toimiminen, eli me voidaan koeponnistaa tämmöiset uudet ratkaisut siellä jo kentällä. Me oikeasti nähdään, että ne on tarpeellisia. Ne tulee täysin niiden käyttäjävetoisesti ne käyttäjiltä. Ne itse tykkää. Mikä hienoa, ne on luonut siellä meilläkin työntekijät sovelluksia, mitkä ei välttämättä tarvitse kouluttamista ollenkaan. Ne on hyvin intuitiivisia käyttää. He saattavat saada kollegoiltaan palautetta, että mä haluan, että toi napin paikkaa vaihdetaan vähän oikealle. Ja he voivat sen tehdä. On totuttu, että tämmöinen voi maksaa niin kuin tuhansia euroja jossain ehkä perinteisessä ohjelmistokehityksessä. Niin yhtäkkiä se voidaan tehdä itse ja sitä voidaan iteratiivisesti koko ajan kehittää sitä sovellusta. Riskihän on totta kai tämmöinen varjo-IT:n syntyminen, eli syntyy ratkaisuja, jotka olisikin liiketoimintakriittisiä ja kaatuessaan ne aiheuttaisi sitten enemmän ongelmia, niin juuri näissä organisaatioiden kannattaa olla hereillä, perustaa jonkinnäköinen Power Platform-hallintamalli, ottaa käyttöön tämmöisiä tiettyjä automaatioita, indikaattoreita, kuten meilläkin on, että jos vaikka appi jaetaan yli 10 henkilölle, niin saa sitä herätteen ja voisi ottaa yhteyttä tähän rakentajan. Tai yleisestikin mä aina suosittelen, että asentaa tämmöisen Center of Excellence-kitin tuonne Power Platformiin, jolla ylläpito saa todella hyvän näkyvyyden siihen, mitä siinä on rakennettu, millaisia ratkaisuja, automaatioita, appeja ja kuinka paljon niillä on käyttäjiä. Niin näillä keinoilla riskit vähenee merkittävästi. Joo, ja mä ehkä lisäisin tuohon vielä sen, että muutama kesi, että toi, mitä mainitsit, toi Center of Excellence, niin se, että jos ei se niin kuin asiakkaan tai tässä kohtaa niin kuin vaikka HUSin, niin jos ei se valmius olisi vielä, teillä se on jo aika pitkällä, niin jos ei se ole tuolla tasolla, niin siinä kohtaa on tietysti hyvä miettiä just sitä, että tarvitaanko tähän joku kumppani vaikka sitten katsomaan tämän osuuden perään, tai tarvitaanko jotain koulutusta niin kuin lisää siihen, että koska siinä on kuitenkin se, että on hyvä ymmärtää ne riskit aika hyvinkin, ettei sitten päässä niin kuin vaikka kriittisen dataan käsiksi, mihin ei ehkä pitäisi päässä ja saati sitten, että se valuisi niin kuin johonkin ulospäin, että ne on aika helppo estää, mutta on tietysti pitää niin kuin tietää, mitä estää, jotta se voi estää. Ja sitten ehkä vielä tuossa, kun viittasit siihen, että toi porras, miten kuvasit että tavallaan lähdetään sieltä, että käyttäjä tekee niin kuin itselleen sovelluksen ja sitten niin kuin käyttäjämäärä kasvaa, niin siinä on just hyvä ehkä vielä korostaa sitä, että se on hyvä tapa. Sillä tietysti saadaan niin kuin ne käyttäjät, koska tyypillisesti kun tehdään jotain uutta, niin on aikamoinen muutosvastarinta myös aina. Niin täällä tietysti on niin kuin helppo pureutua siihen, että sitä ei välttämättä tule niin, ainakaan niin isossa mittakaavassa. Mutta sitten se, että se mitä mainitsit, että on hyvä muistaa, että se voi silti tarkoittaa sitä, että se sovellus joudutaan tekemään kokonaan uusiksi,
koska sitten kun se niin kuin ei harva osaa niin kuin kansalaiskehittäjä huomioida niitä best-praktiikoita ja suorituskykyä. Ja hän tietysti lähtee kehittämään sitä niin kuin omasta tarpeesta, että sitten sitä lähdetään laajentamaan, niin kuin, että mitkä on muiden yksiköiden tarpeet, niin sitten se voi mennä sen verran kompleksiseksi, että olisikin pitänyt alkujaan lähteä tekemään vähän eri tavalla. Mites low-code ja tekoäly sitten? Jos, kuten puhutaan vaikka Copilotista, niin miten se voi nopeuttaa sitä sovelluskehitystä ja miten sillä automatisoidaan näitä työvaiheita? Jos mietitään, että nyt jo asiasta tietämätön tai ohjelmistokehityksestä tietämätön voi mennä Power Automate tuonne Maker-portaaliin ja rakentaa automaation drag and drop liittymällä, joka lähettää vaikka Teams tämmöisiä herätteitä, kun tulee vaikka sähköpostiviesti esihenkilöltä tai mistä tahansa, niin nyt kun siihen tulee päälle vielä tekoäly ja Copilot, että sä voit itse asiassa kuvailla sen sun tarpeen, niin toihan niin kuin räjäyttää mun mielestä vielä huomattavasti enemmän sen mahdollisuuden, että yhtäkkiä kuka tahansa voi automatisoida ne omia tehtäviä. Samaan tulee Power Appsiin. Sä voit kuvailemalla pyytää sovelluksen. Se, missä tämä auttaa hirveästi, niin se pääsee auttamaan alkuun siinä asiassa nopeasti. Se luo pohjan, mutta aika monissa Gen AI-ratkaisuissa kannattaa kuitenkin muistaa se, ehkä enemmän siellä Power Appsin puolella. Jos sä et osaa tehdä sitä asiaa itse, niin sun on ehkä hankala myöskään osata selittää sille tekoälylle. Eli siellä pitää olla totta kai jonkinnäköistä perehtyneisyyttä. Se ei ole mikään semmoinen hopealuoti, että nyt kaikki voi vaan tehdä sovelluksia tekoälyn avulla, vaan siellä pitää olla silti sitä tietämystä itse siellä taustalla. Mutta ehdottomasti mä näen, että se laskee sitä kynnystä lähteä kokeilemaan, erityisesti tuommoisten pienautomaatioiden osalta, ja tulee varmasti vielä enemmän nostaa tätä työntekijäkehittäjyyttä, ja mä näen, että tämmöisten automaatioiden tekeminen, se oman työn tehostaminen, se on semmoinen ehkä perustaito, mikä tulee itse asiassa vaikka kehotemuotoilun myötä meille tähän elämään pikkuhiljalleen. Kuuma peruna kysymys Panulle. Voiko tekoäly korvata sen perinteisen ohjelmistokehityksen? No, vastaisin tähän ehkä vähän samalla tavalla kuin aikaisempaan kysymykseen, että voiko kansalaiskehittäjät korvata sen, että ei voi kokonaan. Että oikeastaan mennään aika paljon tuohon, mitä Mikke äsken kuvaili tuosta niin kuin low-code-tekemistäkin, että se siis varmasti tulee niin kuin tehostamaan sitä. Eli se, että sä pystyt sille promptaamaan ja kertomaan, että mitä sä haluat tehdä, jolloin se pystyy generoimaan sulle koodia. Mutta edelleen sun pitää niin kuin ymmärtää, mitä se tuottaa. Se on vähän sama, kun sä kysyisit siltä jotain ja sitten sä vaan sokeasti luottaisit siihen sen vastauksen tietämättä niin kuin substanssista mitään. Eli kyllä sun pitää niin kuin ymmärtää aika hyvinkin, siis pystyä lukemaan se koodi ja sitten katsomaan, että onko ne ratkaisut järkeviä ja sitten lähteä siitä muokkaamaan. Mutta se kyllä nopeuttaa ehdottomasti sitä, varsinkin siinä just tässäkin tapauksessa sitä niin kuin liikkeelle lähtöä. Eli silloin kun pitää tehdä niin kuin ihan tyhjästä sitä koodia. Mutta tuostahan on nyt on aika trendikästä puhua tästä vibe codingista ja suomeksi se nyt on sitten joku keksinyt kääntää, että se on fiiliskoodausta. Onko se hyvä termi vai ei, siihen en ota kantaa, mutta siinä ehkä nähdään just tämä ongelma. Eli sä pystyt niin kuin, sen siis pointtinahan on se, että kuka tahansa meistä, joka ei välttämättä ymmärrä sitä niin kuin ohjelmointia tai sitä koodikieltä, niin pystyy tekemään kuitenkin tällaista perinteistä koodausta, kun hän pystyy kuvailemaan sille AIlle, että mitä hän haluaa ja silloin se tekee sulle sitä. Mutta sitten varsinkin tällä hetkellä se on aika äkkiä sä ajat itsesi sitten siinä sellaisen limboon, että ei se sovellus enää toimi, koska se ei vielä ole ihan siellä. Enkä nyt usko, että ollaan ihan lähelläkään, että oltaisiin vielä siinä pisteessä, että minä tai Mikke tai veli sinä kerrot koodille tai AIlle, että mitä haluat hänen tuottava ja hän tekee pitkästä tavarasta sulle sen koodin siihen. Kyllä, just toi tekemisen vastuu korostuu tämmöisessä Gen AI-työskentelyssä ihan niin kuin entistä enemmän just tämä, että ei se perinteisen koodarin työ sieltä häviä, että se pitää olla oikeasti tietoturvallista sen koodin. Sinne on nähty, että voi olla vaikka jotain tämmöisiä prompting injectioneita, mitä voidaan syöttää, niin totta kai se pitää osata lukea se koodi läpi. Eli ehdottomasti kun meille annetaan tämmöisiä työkaluja, että me voidaan entistä tehokkaammin vaikka tehdä työtä ja tehostaa näitä, niin se vastuu siirtyy aika paljon myös sit sinne käyttäjälle arvioida sitä lähdekriittisyyttä ihan uudella tavalla. Eli ei olla vielä siellä, mutta onko tässä kuitenkin kehityssuuntia
tunnistettavissa, että mihin suuntaan tekoälyn käyttö menee tässä low-codeissa jatkossa? No kyllä se varmaan, me ollaan aika hyvin tuossa ehkä noita lueteltukin, että mihin se niin kuin tulee menee. Se, että niin kuin mikä se vauhti on, mä uskon, että niin kuin meidän ongelma ei tällä hetkellä ole se, etteikö se tekoälyn kehittymisen vauhti olisi riittävän vauhdikas, vaan se, että me kaikki pystytään niin kuin pysyä siinä mukana. Että kun mietitään niin kuin kuitenkin ison osan asiakkaiden ja jopa niin kuin IT-toimittajien niin kuin maturiteettia siinä, niin se on se meidän suurin haaste, pysyä niin kuin siinä mukana, koska niistä ei, se, että jos nyt joskus sitten päädyttäisiin siihen, että ne olisi niin autonomisia, että ne korvaa meidät, niin sitähän meidän ei tarvitse enää pysyä tässä mukana, mutta se on kyllä vielä todella, todella pitkällä. Niin kuin. No, miten te koette, että onko low-code hetkellinen trendi vai onko se tullut jäädäkseen? Se on tullut aivan varmasti jäädäkseen. Jos me katsotaan, oliko se nyt, että Gartner ennusti tälle vuodelle 70% kaikesta tästä sovelluskehityksestä olisi low-codea, niin olisiko se ollut 2 vuotta sitten vasta 25 vai 30%. Joku voi fakta tarkistaa tämän siellä taustalla, mutta siis se niin kuin vauhti on ollut ihan huima. Ja niin kuin me nyt jo nähdään, että ratkaisut, mitä me rakennetaan vaikka Power Platformille, ne pystytään rakentamaan nopeammin, käyttäjälähtöisemmin ja yleensä myös halvemmin tuonne loppukäyttäjälle asti, niin uskon todellakin, että tämä jatkuu tästä, on vasta alkamassa. Yhä enemmän aletaan käyttämään näitä low-code-työkaluja. Se, että onko se Power Platform aina, ei välttämättä, mutta low-code on tullut ehdottomasti jäädäkseen mun mielestä. Joo, ei mulla ole siihen sinänsä sen enempää lisättävää. Se on samaa mieltä, siis se on niin laajasti jo käytössä, että me ollaan niin kuin menty sen pisteen yli, että me niin kuin mietitään, että onko tämä vaan niin kuin väliaikainen trendi. Että kyllä me ollaan niin kuin saavutettu se piste, että se on täällä jäädäkseen. Ja nimenomaan siis kaikkihan nämä niin kuin generatiivinen AI ja niin kuin vastaavat ratkaisut, niin ne vaan korostaa oikeastaan sitä, koska sehän vaan niin kuin edelleen helpottaa sitä niin kuin low-code-kehitystäkin, niin vaikea nähdä, että se tulisi katoamaan. Kiitoksia. Meillä on tällä erää aika nyt käytetty ja mä haluan kiittää teitä molempia tästä hyvästä keskustelusta ja kiitos kun olitte mukana ja nähdään seuraavassa jaksossa.